annetaan iso käsi vielä Iskulaatit pojat. Sellainen henkilö sieltä kuin Prequel Abbott. Onks Tios on herreillä sieltä? Ootsä messis? Come on, ootsä meidän messis? Onks Tios on siellä? Käsi täs. Kato, siellä se on. Siellä se on. Mä oon tehnyt, että kaikki mukana. Joo, ei pysty puhuu nyt, okei. Okay. Joo, joo. Joo. Taas löytyy oikein. Niin, sitten kädet ylös, jos kerran, hä? Tahtisaa. Kyllä, kyllä, kyllä. Perjantai, lauantai, sunnuntai, tauantai, viesti, tapana aina.